Neljäs lähtöauto on liikkeellä. 6-5 peli käynnistyy. Jackpot-kierros tästä lähdöstä. Lämminveristen ryhmä ajo 1620 metriä. Enintään 44 000 euroa tienanneille. Käsiohjelman mukaisena ajetaan neljäs lähtö. Starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään tulinen ja tasainen on kiihdytys. Sisällä 1 Johnny Flame, rinnalla antaa painetta 2 Enjoy Pepper, 3 Muscleman ja Johnny Flame puolustaa johtopaikkaa, mutta laukkaa samassa. Näin 2 Enjoy Pepper, Iikka Nurmanen hakee johtopaikan. 3 Muscleman kääntää sen kantajan ulkoa eteenpäin. 6 BVT Danger välissä, 4 Ypäluur, kilvan ajo kaarteessa. 6 BVT Danger hakee paikkaa johtavan rinnalta, hylätään 1 Johnny Flame, Hannu Torvinen pitkä laukkaa. 4 Ypäluu puolustaa paikkana vapaalla radalla, näin 6 BVT Deitzer pakittelee sen kantaan. Avauspuolikas mielenkiintoinen. Mennään ajassa 08,8. Ja sitten iskee Pekka Korpi myös kärkihevosen kimppuun. Samassa laukkaa 6 BVT Deitzer ja 11 Stone Cape Spoke, kun viimeinen kerros on käynnissä. Sekavan näköinen porukka menossa ensimmäiseen kaarteeseen. Pekka Korpi antaa painetta numerolle 4 Ypäluu, kärkihevoselle numero 2 Enjoy Pepper, Muscleman numero 3 seuraa kolmantena, 5 Sand Pirates neljäntenä on kolmas sisällä, hylätään 6 BVT Danger pitkä laukkaa. Toista rattaa toisena, kuitenkin suht kaukana kärjestä 10 KS Cascade, perässä 12 Casimir Top, sitten toista 7 One Direction, 8 Even Smaller Plum, sisällä 9 Wonder Woman. Tonni tuli täyteen ajassa 10,6. Vauhdilla menty 6-5 pelin avauskohteessa ja päätöspuolikasta vaille valmis 4 Ypä ja Louvre, Mankeloi numero 2 Enjoy Pepper, rinnalle itäneen nyt 3 Muscleman, johtavan taakse tai sisälle jäi pussiin 5 Sandpiretos ja hyvin kirii 12 Casimir Top, samoin parantelee 10 KS Cascade 7 One Direction asemiaan. 300 maaliin raakaa esitystä tekee 4 Ypä ja Louvre, 3 Muscleman suosikki etenemässä rinnalle ja 3. voittomatsissa 12 Casimir Top, tämä kolmikko erkanee voittomatsiin. Ypä ja Louvre vastailee sisällä 3 Muscleman, heittää rinnalta haastetta ja 3. rataa 12 Casimir Top, 100 maaliin Muscleman puristaa kärkeen. 12 Casimir Top puristaa kakkoseksi. Ypä Louvre urhea kolmas, mutta voitto on 3 Muscleman ja Tapio Perttunen. Päätöspuolikas 14.3. 10 minuuttia aikaa lähdön. 5 esittely. Neljännen lähdön voittajaksi vahvistetaan 3 Muscleman, Tapio Perttunen, 11.7. Voitto tulos.
Sitten tämä saapuu vauhdikkaan Toto 65-pelin avauskohteen neljännen lähdön voittanut numerolla 3 kilpailut Muscle Man. Sinun on kasvattanut Tapio Lehtoranta, omistaa Jokikunnan tila Oy ja Pauli Mattila Vihti Rauma Akselilta. Tapio Lehtoranta on hevosen valmentaja ja Tapio Perttunen täydentää Tapioiden tiimin. Voitokkaana ohjastajana 11.7 uudet komeat ennätyslukemat. Entisestä ennätyksestä tippuu vajaa sekunti. Lämpimät onnittelut voitosta. Avauskohteessa riitti vauhtia. Mites Tapio Perttunen, teidän kannalta juoksu suju? Joo, Maselmanki on kyllä nopeudesta tartista, mutta ne oli kaksi muutakin siinä, että kolme sientarataa lähti tuossa tosi kovaa ja sitten päästiin tuossa niin johtavan takana saatiin juossa, että saatiin kyllä namureissu. Mitäs sitten loppukaarteessa, miltä alkoi tuntumaan teidän kannalta? No joo, se Pekka meni sinä minun eestään, niin kuin mä käisin takasolla toiselle ralle Pekan perä, ja Pekka meni keolle, ja mä vähän olin siinä sen takanakin, mutta vauhtia alkoi mennä, mä hiljaseen ja takana tuli hevosia, niin käisin sitten sitä rinnalle, ja hyvin se siinä, me tultiin aika rinta rinnan tuo loppusura alkoi, mutta sitten viimeisellä saalametrillä se vähän niin kuin oli parempi kuin nämä toiset. No sulla on omasta tallista mielenkiintoisia hevosia tänään vielä seuraavassa lähössä Shining Armor. Mitä mietteitä siitä? No hyvä, hyvällä mietteillä, että kyllä se nyt on pari tärttiä tehnyt tosikin hyvä, että tänään meinaisi olla kyllä vähän liiankin paineissa, että toivotaan nyt, että päästäisiin ravilla. Ja sitten lähössä 7-12 bilettäjä, jonka omistajaporukka on tunnetusti asemissa tuolla, niin mitäs bilettäjästä tuumaat? No bilettäjä on tehnyt koko ajan tasaisen hyviä juoksuja ja nyt tuli pieneltä tauolta Jyväskylään ja kyllä Jyväskylässä oli kyllä positiivinen esitys, että kyllä mä siltäkin odotan 40 minuutin takamatkaa, kyllä pitkä matka, että täytyisi juoksun kulku, kun menee hyvin, niin kyllä voi olla yllättävän korkealla ja jopa voittotaistossa. Onnea tästä voitosta ja tsemppiä niille. Kiitos. Viisi minuuttia esittelyyn. Toinen lähdössä oli 12, Kasimir Toff, 3-4, Ypää Luur, 3-12-4, tulojärjestys. Tässä vielä kunniakierroksella Muscle Man avauskohteen 6-5 pelissä voittanut uuden ennätyksen tehtelut 6-vuotias Ruuna 11-7. Lämpimät onnittelut vielä voitosta. Tulokset lähdöstä 4, voittaja 3, Muscle Man, Tapio.